Hei! Heippa hei! Nyt ollaan tultu Kauhanneva-Pohjankankaan kansallispuistoon yöksi. Koirakki on mukana, mutta ne ei ole täällä kuvassa. Tuolla on ne palelle. Aika ei ne palella voi, kun sulla on nuo paljon vaatteita niitä. Niin, ei onneksi. Paistetaan taas tuommoisia leipiä, missä on jauhelihaa päällä. Toivottavasti ne tulee yhtä hyvät kuin viimeksi. Parkkipaikka on tuossa 300 metrin päässä, niin tuotiin sitten osatavaroista ensin ja pystytettiin teltta ja laitettiin loput tavarat sen jälkeen. Meinataan nyt vähän kokeilla, kuinka me tarjetaan tuolla teltassa. Tuleeko kylmä yö? Paljonko ne on luvannut pakkasta? Oliko se 12-13 miinusta? Joo. Täällä on lunta ihan kiitettävästi. 30-40 senttiä. Vaikeeta sanoa, kun on tullut polkua pitkin. Meillä on kaksi makuupussia päällekkäin. Niistä sitten myöhemmin. Joo. Meillä on vähän juota. Me voidaan vähän juhlia. Tämä juhlita. Vaikka tämmöstä retkeilykauden avajaista tälle vuodelle. No niin. Sanotaan tämmöstä yön yli retkeilykauden. Sitten voidaan me juhlia sitäkin, että 100 tilaaja on tullut jo tässä joulun aikaa. Nythän on niinku helmikuun loppu. Tämmöstä. Jotain. Ihana tuoksu tulisi. Jotain marjaa. Passionfruit. Katsotaan nyt mitä tää oikein on. Pansaa. Aha, tässä. Tuli aika tasainen jako. Onko se sitten kippis? Skolpo densaa. Kyllä. Tämä oli hyvä. Tämähän oli hyvä. Maistuu semmoiselle passion hedelmälle tai jollekin. Kyllä. Tuommoinen raikas. Tämä on niinku skumppaa. Mm. Kuoria. Olisi voinut olla enemmänkin. Mitä, ostiks vaan ton yhden? Joo. No ne leivät pitäis kattoa, ettei ne palasi. Joo. Varmaan pitää ruveta syömään. Kyllä tää lähti niinku, voi että kuin hyvä.
On kyllä. Mm. Se on ihan uskomaton. Mm. Sekoitettiin jauhelihan sekaan samalla, samoja juttuja kuin siinä Treverin jänismetsällä jaksossa. Eli jauhelihaa. Ja reissumiehen. Reissumiestä käytettiin tällä kertaa, pysyi paremmin leipäkoossa. Tämä oli hyvä kombinaatio. Joo. Kaurareissumiestä. Siihen sitten jauhelihaan sekoitettiin koskenlaskijaa, punasipuli, suikaleita. Sitten sit oli se barbecue-kastiketta ja mango chutneya. Voissa paistettiin. Ei mitään muuta. Ja niin hyvää. Koittakaa ihmeessä. Tällä lähtee nälkäkin. Näitä monta tekee. No niin, nyt ollaan tultu tänne telttaan yöksi. Meillä on nyt molemmilla kaksi makuupussia päällekkäin. Äsken näytti täällä teltassa mittari miinus 5 astetta, mutta katsotaan mitä se nyt sitten yöllä rupeaa olemaan. Mulla on tämmöinen Marmot Face 20 ja Marmot Face 20 on komfortti noin 0 astetta. Sitten on Marmot Sawtooth. Mä en tiedä kuinka se lausutaan, mutta siinä on ehkä noin miinus 6 tuo komfortti. Noilla komfortlämpötiloilla pitäisi riittää lämpöä sinne miinus 2-5 asteeseen. Sitten Jöranilla on Glymitin makuupussi. Mitähän siinä oli komfortti? Oliko se miinus 19? Ja sitten siinä on vielä lisäksi se Arabin makuupussi, jossa on komfortti 0 astetta. Että sillä pitäisi riittää lämpöä vielä kylmempää. Miinus 30 nyt ainakin. Sitten mulla on lisäksi vielä toi kuitupussi, mikä on Apexista tehty. Siinä on komfortti vaan plus 10. Mutta se nyt on lähinnä ihan sen takiakin tossa, että tulee tuota kondenssia ja kosteutta, niin se pitää sen kosteuden näistä untuvapusseista pois. Se tuo ehkä joku semmoinen 6 astetta lisää kylmän sietoa. Näin on laskenut taulukon mukaan, mitä löytyy tuolta somesta. Siitä on yrittänyt nyt vähän tätä vertailua tehdä ja sen perusteella tehdä tätä laskelmaa, että mitä pussia käyttää. Mutta vielä ei ainakaan tunnu kylmältä. Että mä oon nyt tässä vielä ollut makuupussia auki jonkun aikaa. Ulkona on kyllä varmaan joku semmoinen 10 astetta pakkasta. Mutta nyt alkaa muakin kyllä vähän väsyttää, että kaikki muut täällä jo nukkuu. Koirat simahti saman tien ja Jörankin meni nukkumaan jo hetki sitten. Joten sanotaanko, että hyvää yötä. Huomenta. Aika hyvin meni tää yö. Tämä oli kyllä lämmin näissä makuupusseissa. Täytyy sitten vähän tarkistaa, että mitä täällä oli lämpötila yöllä. Moranilla näyttää nyt olevan vähän kylmä, kun sillä oli
lähtenyt yksi untuva takki pois päältä yön aikana. Mutta Freijalla on lämmin. Jonkun verran tätä kondensiota näyttää olevan tuolla ulkoteltaan sisäpinnassa. Ja sisäteltaankin sisäpinnassa. Jonkun verran tullut vähän kondensiota tuonne jalkatilaan, niin täytyy kyllä sanoa, että vähän oli varpaisia viileitä. Samaten tuosta teltan reunasta oli tullut vähän kondensiota tuohon makuupussin reunaan. Niin ehkä se vähän tuntui sieltä kohtaa viileältä. Mutta kokonaisuudessaan hyvin nukuttu yö. Mulla ei ollut pysynyt tuo oranssi Apex-kuidusta tehty pussi tuosta makuupussin päällä, kun mä en sitä sitten enää jaksanut illalla laittaa oikein kunnolla kiinni, niin sitä kondensaatiota nyt sitten tuli, että täytyy sitten ensi kerralla laittaa toi kuitupussi sitten tuohon kunnolla päälle. Siinä on kyllä vetoketjuta kaikki. Täällä ei ole muita täällä telttailualueella näköjään yötä. Nyt noustaan ylös ja mennään heittämään kahvi. Tehtiin eilen valmiiksi leivät kotona ja tämmöiset munavoileivät. Ja laitettiin tuohon grilliin paistuun aamusta, nyt kun kahvia keitettiin, niin tuli tämmöisiä paahtoleipiä. Nyt kävi kyllä nyt niin hassusti, että meidän morran pääsi karkuun ja silloin se metsästys vietti nyt niin kovaa päällä, että se lähti ja lujaa eikä kuulu yhtään mitään. Lähdin nyt sitten tätä suoreittiä vähän katsoa, että löytyisikö täältä jälkeen ja siitä hyvä, että täällä on suht tuoretta lunta, että kyllä täällä nyt jonkun verran jo jälkeä näkyy, mutta että jos nyt löytyisi, erottuisi ne moranijäljet tuossa. Tästä polulta nyt tonne metsäällä näyttäisi lähtevän joku jäljet. Ja olettaisin, että ne on moranijäljet, kun sillä oli yksi untuva takki päällä ja ne hihat jäi roikkumaan sen päällä, että siinä sivussa näkyy vähän semmoisia jälkiä. Tämä nyt sitten tämmöiseksi etsintäpäiväksi tämä päivä. Me ei lähdetä nyt kiertämään tota Kauhanneuvan kansallispuiston polkua. Hieno ilma kyllä on, mutta toivottavasti saadaan koira kunnossa takaisin. Ainakaan tässä lähimain ei kuulosta, että olisi mitään vainoakaan tullut jäniksistä tai muista. Että jos on tuolla jossain kauempana, niin ei varmaan kuulukaan. Täytyy varmaan lähteä meidän nyt vähän autollakin kiertämään noita teitä ja katsoa, että jos sitä näkyisi jossain. Tuolta näyttää, että se olisi tullut. Siinä on hihanjälkiä. En tiedä, näkyykö kamerassa, mutta ihan selkeästi. Matalan näköinen koira sieltä on tullut suoraan metsästä. Se
Siinä on vatsahinkannu. No niin, nyt lähdetään autolla kattoo, jos löytyisi jotain jälkiä sieltä suunnasta, mihinkä jäljet johti. Tuossa tuli pari ihmistäkin tänne parkkipaikalle, niin kerrottiin heillekin tuntomerkit ja annettiin puhelinnumero, jos sattuu näkymään meidän korjaisilla reitin varrella. Tää käy nyt vähän jännäksi, ollaanko me vielä toinenkin yö täällä teltassa. Ei nyt vielä purettu koko telttaa sitten. Yeah.